Aivan loistavaa päivää kaikille katsojille, jotka katsovat se videossa on täällä 08 Proman Hamza. Ja tänään me ajateltiin pelata vähän pelejä ja pelin nimi on Pixel Gun. Ei itse asiassa pelejä, vaan peli, joka nimi on Pixel Gun. Ja niin, eli tänään me tehdään oma viitta, uusi viitta, on nyt Algerian viitta. Me vaihdetaan viittaa. Ekaksi ihan valkoisesta. Ihan valkoisesta. Näin. Sitten otetaan musta. Tuollainen väri. Eiku niin. Näin. Nyt sitä on aika piirtää. Pikkusen hiljaa. Ottaa vähän ääntä pois. Noin. Sitten aletaan jatkaa. Tosi hankala. Noin sieltä tulee. Mene. Sitten tollesta. Kumi. Otetaan nuo pois ja nyt se on aika tää kuvio. Ja mä ajattelin tehdä sellaisen kuin tuolla väriä. Toho. Häh? Meni. Ja sit siitä tollasia. Tolleen ja sit nyt siinä on tollanen. Noin ja sit aletaan kuvittelemaan. Oho. Sehän. Tehdään tollanen. Kaikki. Tosta tollanen. Miten tää tehdään? En enää muista. Sori kun ette näe tässä valaisua, koska tuon iskee aurinko. Onneksi näette mun naaman. Noin. Mä tiedän. Tätä on vaikeakin tehdä, mutta onko se tosta? Joo, no ei nyt oo tehty siis tollanen. Otetaan täältä vihreä väri. Vihreästä otetaan vähän värittämään täältä. Näitä kulmia. Sori, mut tyyppi ei sit tulla tekemään, koska en mä vaan halua. Se on niin siisti tyyppi. Vielä tämä tikka. Ja muista. Noin.
näyttää tosi siistiltä, joten peukut ylös. Ja mitäs nyt piti tehdä? Ai niin on. Ei, musta. Ei musta. Oli tää nukko. Seuraavaksi sitten musta. No niin, nyt. Tää on niin vaikeet. Aivan sama. Jes, nyt menee hyvin. Okei, nyt siis sitä mustaa. Noi kulmiot siitä. Tolle. Noin, nyt on siisti. Vielä me tarvitaan. Mitäs mä pidän tätä? Tää nyt sujuu tosi hyvin. Nyt sujuu melkein täydellisesti. Et sä ala nyt. No niin. Minne tää menee? Siihen. Tolleen. Tuohon tolleen. Siihen silleen. Kato nyt toimi. Yksi juttu vielä. Pau. Mä tarvitsen keltaista. Joo, mä niin. Yes. Onko se kohta valmis? On se. Ja mikä väri? Okei, siinä on meidän viitto. Jes. Tää on sitten mun viitto. Eli kiitos, jos katsoitte videot. Painakaa leikkuu ylös. Jos te ette sitä tehnyt, niin painakaa sitten nytten. Ja toivottavasti tykkäsitte videosta ja tilatkaa kanavaa. Se oli tällä kertaa. Moro!